Ympäristön roskaantuminen on kasvava ongelma kaikkialla maailmassa. Myös Itämeri ja sen itäisin osa, Suomenlahti, kärsii roskaantumisesta. Suomenlahti on vilkkaasti liikennöity merialue, jonka valuma-alueella asuu yli 10 miljoonaa ihmistä. Roskia päätyy meriympäristöön etenkin rannikkokaupungeista, joista suurimmat ovat Pietari, Helsinki ja Tallinna, mutta niitä kulkeutuu mereen jokien mukana myös kauempaa sisämaasta. Suurin osa meressä olevasta roskasta on muovia. Muovijätettä päätyy mereen maalta, esimerkiksi rakentamisesta ja tahallisesta roskaamisesta, mutta myös mereltä, kuten kalastuksesta ja meriliikenteestä. Suurimmat roskien lähteet vaihtelevat alueittain. Источников, конечно же, много, их идентифицировать сложно, но все равно это все виды человеческой деятельности. Это, конечно же, свалки, нелегальные свалки, с которых может поступать мусор, может вымываться, например, дождями и какими-то атмосферными явлениями. Сточные воды, где нет таких продвинутых очистных сооружений. Также это, конечно, сами туристы, которые приезжают на пляж и оставляют, например, сигаретные окурки. Muovi on hyvin kestävä materiaali, jonka hajoaminen luonnossa on hidasta. Merestä löytyykin yhä roskia, jotka on heitetty sinne vuosikymmeniä sitten. Ajan saatossa isompi muoviroska hapertuu ja murustuu pieniksi mikromuoveiksi, eli alle 5 mm kokoisiksi muovihippusiksi. Lisäksi mikromuoveja vapautuu esimerkiksi keinokuituvaatteista, kosmetiikasta ja tieliikenteestä. А есть так называемый настоящий микропластик, все, что менее 1 миллиметра. С этим микропластиком все гораздо сложнее, его сложнее найти в водной среде, да, в почве. Для того, чтобы его там найти, нужно специализированное оборудование, серьезные лабораторные процедуры обработки проб и их анализа. Именно вот эти частицы менее 1 миллиметра уже микронного диапазона, то есть там 500, 100 и меньше микрон, вот именно они представляют опасность для живого организма и именно их изучение направлено на основные исследования в мире. Suomenlahden рантавалтиоиден, eli Suomen, Viron ja Venäjän tutkijat, selvittävät mikromuovin runsautta keräämällä näytteitä meren eri osista. Tutkimus vaatii kansainvälistä yhteistyötä biologien, kemistien, fyysikoiden ja monien muiden eri alojen osaajien kanssa. Mikromuovit ja merten roskaantuminen on aika uusi ongelma ja me ei ole tiedetty, että mikä tilanne meillä meressä on. Ja vaan seurannoilla me voidaan nähdä, että mistä me löydetään eniten mikromuoveja ja kuinka se tilanne meressä muuttuu. Roskaantumisen seurantaa on tärkeää tehdä säännöllisesti ja pitkäaikaisesti, jotta erotetaan, onko roskaantumista vähentävillä toimenpiteillä vaikutusta meren tilaan. Kartoituksissa on myös selvinnyt, että mikromuovit ovat runsaimmillaan rannikoilla, mikä kertoo maalta tulevasta kuormituksesta. No meidän seurannoilla ja kenttänäytteenotoilla on saatu selville, että mikromuoveja löytyy meren pintakerroksesta ja tuolta eri vesipatsaan osista. Mikromuoveja on myös tuolla merenpohjan sedimentissä ja myös hyvin monenlaisissa eliöissä. Et oikeastaan kaikissa näytteissä, mitä me ollaan otettu, niin on löytynyt mikromuoveja muun muassa simpukoista ja kaloista. Kaikki kerätyt näytteet vaativat pitkän käsittelyn laboratoriossa. Kun mikromuovit on saatu eristettyä näytteistä, niiden kokoa ja materiaalia voidaan tutkia tarkemmin mikroskoopilla. Vaikka suurikokoisten roskien haitat eläimille tunnetaan jo melko hyvin, on tietämys mikromuovien vaikutuksista vielä puutteellista. Väga tähtis uurida, miksi mikroplast on ohtlik loomadele ja elusorganismidele. Se on kahjulik sellegi poolest, et sisaldab lisandeid ja absorbeerib kemikaale enda pintadele. Veest. Ta võib absorbeerida raskmetalle, kahjulikke orgaanilisi aineid ja nagu pestitsiidid ja herbitsiidid näiteks. Need lisandid mõjutavad loomade hormonaalset süsteemi ja tervist tervikuna. Suomenlahden molemmin puolin tehdyissä kartoituksissa on saatu samansuuntaisia tuloksia eläinten sisältämistä mikromuoveista. Leidsime, et põhjalähedased kalad nagu lestad sisaldavad rohkem mikroplasti võrreldes pelaagiliste kaladega, sellistega nagu kilu ja räim. Ja iga viies põhjalähedane kala sisaldas mikroplasti, iga 15. pelaagiline kala ka sisaldas mikroplasti. Me jatkame need uuringud edasi teistes projektides, kuna see teema on väga aktuaalne ja väga tähtis.
Jotta meriroskaongelmaan voidaan vaikuttaa, tarvitaan tutkimustietoa. Sekä tutkijoiden että kansalaisten keräämää ja tuottamaa tietoa käytetään apuna, kun etsitään keinoja roskaantumisen vähentämiseen. Esimerkiksi tietoa rantojen roskista on onnistuneesti käytetty ei ainoastaan Suomenlahden, vaan koko Euroopan merialueiden roskaantumisen ehkäisyssä. Rantaroskaseuranta antaa viranomaisille ja päättäjille tärkeää tietoa rannoilta löytyvän roskan määrästä ja laadusta. EU:n kertakäyttömuovidirektiivi on hyvä esimerkki siitä, miten tätä tutkimustietoa hyödynnetään. Direktiivin tavoitteena on vähentää muovituotteiden ympäristövaikutuksia ja sen rajoitukset kohdistettiin erityisesti niihin roskatyyppeihin, joita yleisemmin löytyy eurooppalaisilta rannoilta, kuten takeaway-ruokien pakkauksiin, kertakäyttöisiin ruokailuvälineisiin ja filtterisavukkeisiin. Rajoittamalla eniten ympäristöön päätyvien tuotteiden käyttöä saadaan aikaan mahdollisimman kattava vaikutus. Roskien poistaminen merestä on äärimmäisen vaikeaa, jopa mahdotonta. Siksi on tärkeää toimia siten, etteivät roskat koskaan päätyisi mereen. Tutkijoiden ja päättäjien lisäksi me kaikki voimme omalta osaltamme vaikuttaa siihen, että oma lähiympäristömme ja siihen yhteydessä oleva Suomenlahti pysyy puhtaana. Millaisen lupauksen sinä voit tehdä yhteisen meremme puolesta? Lupaukseni on vähentää yksityisautoilua. Я призываю отказаться от пластиковых пакетов, за продуктами ходить со своими тканными мешочками. Siis käies üles maavisatud prügid. Lupaan vähentää keinokuitu ja vaatteissa. Minu laps kasutab korduvkasutatavaid mähkmeid. Я стараюсь, конечно, в своей жизни дома разделять мусор, приучать к этому детей. Minul on väga lihtne sorteerida, kuna me elame eramajas ja me ei saa isegi komposteerida. Biojäätmeid komposteerime, pakendid paneme suurde plastikat kotti, mille anname tasuta ära. Metalli viime kokkuostu ja puidu põletame ahjus. Lupaan kierrättää muoviroskat. С определенной периодичностью стараюсь ездить на работу на велосипеде. Не пользуюсь общественным транспортом и отказываюсь от личного автомобиля. Viskan prügikasteen.